No niin, aloitettiin katsomaan videoita tuo hörrypisin vislaukseen, aloitetaan tämä lopetuskin sitten siihen samaan ääneen. Tämä juttu, kun se alkoi sitten kolmosen pelastusyrityksestä ja se elää oma elämänsä. Nyt me ollaan Metsämuseolla. Uitto on tänne aikoinaan luovutti Uitto Kuutosen, jonka oli, jos oli suoraan vesiltä tuotu tänne. Ja Tikkasen Eero vielä se eläkehomminaan niin entisöikin sen koneen ja laittoi kuntoon. Se on ollut, kemijärveläiset on pitänyt Kuutosta kunnossa, mutta museo ei, tämä Rovaniemen Lapin metsämuseo ei ole kyllä sitten saa siitä kovin paljon kiitosta, että se on luvattoman huonoon kuntoon päässyt ja ne on luvannut tehdä nyt sille asioita, että ne saisi jotain tehtyä sillä, mutta se jää nähtäväksi, mutta jos sieltä Kemijärven suunnaltakin syntyy ideoita, niin kannattaa huomioida, että se on kemijärveläinen, ihan aidosti kemijärveläinen alkuperäinen varppaaja, jota ei ole maailmanlaajuisestikaan, onko yhtään. Tietenkin jossain, kaikki on jossain jotain, mutta minä en tiedä, että tuon 1898 vesille laskettua aluksia, niitä maailmalla, niin niitä ei järin paljon ole, että matkailun vetonaulanakin ihan varmaan olisi. Mutta mitä kemijärveläiset voisi tehdä sen uiton suhteen, niin on se Uitto Kakkonen, jonka uitto aikoinaan silloin 60-luvun lopulla luovutti kotiseutumuseolle. Kotiseutumuseo vei sen sitten tuonne Pöljöjärven rantaan, että siinä tehdään kahvila ja sillä lailla matkailupalvelun mukaan. No, kaikki tietää, miten siinä kävi, kun ei sitä tullut käyttöä, niin se jäi sinne vähän niin kuin pahuutensa haltuun. Ja sitten kun Kemijärven pitkää siltaa tehtiin, niin tuli ne sillanrakentajat ja osti sen ja poltti kappaleiksi sen ja siisi sen rungon sitten sitä siltapalakkia kannattelemaan sinne. Se teki sillä lailla kunniakkaan, se Uitto Kakkonen, joka oli alun perin voima, se teki kunniakkaan loppuuransa, mutta sillä lailla se oli nolo tarina semmoiselle hienolle höyryalukselle. Mutta Minusta siinä olisi tavallaan sen Kemijärven höyryhina ja kulttuurin ja hinauskulttuurin ylipäätään niin muistuttamiseksi, niin siinä olisi eväätä, kun siellä Loherolan rannassa kaikki tietää sen Uitto Kakkosen varppiankkurin, se on olemassaan, mutta sitten tässä tarinoiden yhteydessä, kun on kierretty siellä ja täällä, niin paljastui, että Joutsujärveltä löytyy sen Kakkosen potkuri. Se on se joutsijärveläinen yrittäjä, on ostanut sen VPK-neista, kun on sitä Kakkosta palotelleet siinä, se on ostanut sen potkurin pois sitten. Niin tämmöisestä hinaajasta, kun on se ankkuri ja siinä on potkurikin, niin pienillä taiteen elementeillä, joko hahmomallia puusta taikka sitten jonkunnäköisillä tämmöisillä nykyaikaisilla mediatekniikoilla vanhoista valokuvista ja siihen pikkusen ääntä ja tämmöistä, niin sieltä saisi vaikka Jaakontorille kuinka upean teoksen sitten kertomaan sitä vanhaa Kemijärven uittohistoriaa. Ja nyt kun siellä Lokosta löytyy, Kemijärveltä löytyy keksit ja se on, mutta Kemijärvi jostain syystä, niin ei sitä uittohistoriaa halua sillä tavalla niin nostaa esille ja tuoda sitä esille. Sen suhteen minä kyllä haluan peukuttaa ja haluan olla mukanakin ja auttaa, jos on tarvetta, että sitten löytyisi joku hyvä idea lähteä sitä uittohistorian uudelleen nostamista niin kehittämään. Näillä sanoilla kiitoksia kaikille kemijärveläisille ja ennen kaikkea Pikkaraisen Juhalle hyvästä hankeideasta. Kiitoksia ja vislataan vielä kerran. Kiitoksia.